Morjesta ja tervetuloa videon pariin. Tästä tulee tämmönen ensimmäinen pilottijakso meidän tallin touhuista. Ehkä tässä oli tarkoituksena kuvailla vähän ton Coriradon rakentelua ja kasailla näistä jotain videoa, niin ei muuta kuin suunnataan tästä nyt suoraan tallille ja vilkaistaan lähemmin, että minkälainen projekti siinä on kyseessä. Juu, eikä tämmönen projekti täältä löytyy. Mä tähän kerkesin jo hitsailemaan ennen kuin sain kameraa käteen, niin nämä kynnykset ja pyörän kotelot molemmin puoli. Sen verran oli intoa heti ruveta tätä rakentamaan. Tähän lähti koko homma siitä, kun sen tähän talliin tuosta pihalta nyppäs, että korjailis pahimmat ruostepaikat vaan ja sitten lähtisi tällä johonkin vetämään, mutta vähän näyttää siltä, että on tähän ehkä koitettava jotain muutakin päivitystä tehdä niin kuin vähän nykyaikaisemmaksi. Niin katsellaanpa niitä varmaan tuossa seuraavana. Tehdään nyt alkuunsa kuitenkin nämä ruostehommat tästä loppuun, eli muutamat paikat ja lattia vielä tonne paikalle. Joo, jos lattia löytyy paikallansa ja samalla tehty vähän tänne etureunaan näitä runkopalkkeja uusiksi. Siellä on heftissään. Jatketaan. Joo, nytpä siellä olisi paikat noille tukivarsille ja sitten vetäisin semmoset kotelot tuohon päälle. Niin tuolle Wankerin puolelle tuli vähän tuonne harjoituskappale, mutta silikonia. Niin seuraavana sitten varmaan hattuhyllyä ruveta tuosta värkkäämään ja syylarin paikkaa sinne. Joo, flettille pyöräyttelin tuommoisen pienen kotelon tuohon, niin jos se pikkusen paremmin imaisisi tuota ilmaa ton koko jäähyttimen läpi. Selvä ois nyt kotelo tehtynä, heftäytynä paikalle, että seuraavaksi varmaan ruvetaan tässä välissä vähän hitsailemaan jotain paikalleenkin. Ja toki tuo tuulitunneli vielä sovittaa tuohon uuteen seinään. Joo, vielä välikatsausta tähän. Nyt olisi syylarilla siellä paikat ja paikka löytynyt ja tuliseinä tehty loppuun hitsailtu. Nyt on oikein mukavasti tilaa tarpeesta kisoissa kantaa irti. Sitten lattiat on hitsailtu loppuun. Joo, paitsi tästä kohtaa jätin hitsaamatta. Pitää katsoa, joutuuko tuohon tekemään semmoisen sisennyksen tuolle penkille, kun ainakin tuolla Atekin penkillä on välillä semmoista, että sitä ei saa penkkiä tuohon suoraan. Se ottaa jonnekin tänne pilariin kiinni, jos se on tuossa sopivalla kohtaa. Saa penkin suoraan, niin ei tarvii ihan kylkiellä ajaa. Ei mitään, alkaa olla kello sen verran, että jatketaan toinen päivä.
Joo, tukivarsiksi tosiaan niin tuli pyöräytettyä tässä tämmöset putkesta vanhojen tilalle, oli nekin jo sen verran rapsakat, että saa nähdä mitenkä toimii, että tarviiko enää toista kertaa tämmösiä tehdä. Joo, sinipä se alkaa laatikko asettumaan ja tukivaretkin näyttäisi toistaiseksi ainakin ihan hyvin istuvan paikalle, että tässä nyt joutuu vähän tietysti katsomaan sen, että se ei varmasti vaan kanita mistään. Mutta sitten on aika hankala tällä katsoa, kun tää on kiinteä tää koko paketti täällä. Tämmönenkin nyt katsoo vaan laatikko sinne semmoselle holille, että se piisaa pittuus tässä tukivarressa ja sitten vaihtaa laatikko, missä on suojaputket ja akselit paikalla ja katsoo, että se liikkuu vapaasti. Nyt varmaan teen sillä viisi, että vitsaan takapäästä ton takaraudan nyt siihen kohtaan, mihinkä nyt haluan kanssa ja katsoo, että se on keskellä vaan ja sitten kääntää auto ympäri ja laserilla katsoo se laatikko tuonne suoraan. Ja yhtään oven alanurkasta tää nyt on tällä hetkellä noin 5,3, 5,2,5, mihinkä se ehkä asettuu. Kun viisaampi voi sanoa, mitä se siviilifiatissa on. En usko välttämättä, että liikaa ainakaan siitä. Katsotaan sitten. Sitähän voi keulaa sitten siirtää sen mukaan, että pysyy akseliväli sallitussa rajoissa. Että siihenkin on jo osat tehty, niin voisi niitä vaikka vilkaista seuraavaksi. Tämmöset löytyy täältä. Palakki tehty uusi, vähän kasteria lisää ja siirretty sitäkin pikkusen eteenpäin. Nailonipuuslat päihin ja hammastangosta vähän liikettä lisätty ja sitten ulkovarsista kanssa otettu stoppareita pois ja jatkettu pituutta vähän. Ja sitten kun tää keula levenee, niin ei piisaa noissa alkuperäisissä yläkolmioissa niin pituus, niin tehty ne sitten putkesta uudet. Ja sitten vielä tehty koriin hitsattavaksi nämä yläkolmioiden tommoset paikat, säädettävät. Ja toki niitäkään tarvitsisi olla tommoset, että kun ne osaisi sinne suoraan katsoa paikalle, mutta tietää, että ei nyt osu kuitenkaan, niin saa sitten passattua. Vähän päästään se jo tätä kuskin paikkaa ihmettelemään. Se varmaan aika näillä holleilla olisi. Polkimet on kyllä niinku aika likelle, että saa niinku melkein polvet suussa kyllä työntää menemään. Pitää ehkä vähän katsoa noita eteenpäin. Keppiä pitää samoin siirtää kanssa vähän eteenpäin, mutta se nyt ei sinällään lisää hommaa, kun pitää kuitenkin toi koko keppilinja tehdä ehkä yhdestä putkista ja kunnon nivelellä, niin pääsee tuosta alkuperäisestä kuplan nivelestä eroon. Voisi vaikka toimia vähän paremmin. Penkkiäkään tässä nyt kun ei saa taaksepäin siirrettyä tämän enempää, kun se on toi kaari sen verran edessä.
Tuosta tehdään koukku ja siihen niveltä ja keppi tuommoista 2 kakkosta putkea. Tovi on taas tässä vierähtänyt, kun ei ole muistanut kuvata, niin katsotaan vähän mitä täällä on saatu aikaiseksi. Tosiaan polkimia otin pikkusen eteenpäin ja tein sinne kaasupedaalille paikan. Eihän tästä meinaa näkyä mitään. Täällä on tein ton käsijarrun rungon ja sille paikan tohon ja startille ja päivyttikatkaiselle paikan ja sit tosiaan tolle pissapojaa ja pyyhkiä. Keppilinja, se nyt on siellä tehty niin pitkälle kuin pysty. Eli sieltä puuttu just toi 1-2 väli siirtäjä tanko tuolta laatikosta, niin en vielä hitsannut sitä sitten kohille. Kepin paikka nyt on siinä. Eipä siinä, en muista muuta mitä tässä on kuvailu. Paloseinät alkaisi molemmin puolin olla tehty ja laatikon kiinnikkeet on paikallaan. Niin ja ratille tosiaan tein tuohon vielä tommosen kiinnikkeen. On nyt aikaisemminkin toiminut tuolla ilman mitä tukea tuossa. Tuolla on tuo alkuperäinen kiinnike vaan ja sitten tuosta on hitsaamalla jatkettu. Tein tuonne tommosen pienen jatkon. Jatkon perä tuohon, kun ei millään budjetti riitä syvään rattiin. Tehdään nyt tolla. Tosiaan mulla nyt tulee tässä pientä taukoa rakentelemisen kanssa. Lähden tuossa työreissulle pariksi viikkoa. Niin jää hetkeksi odottelemaan. Mulla oli tarkoituksena toisin kerennyt tän tehdä semmoselle mallille, että olisi saanut tänne sisäpuolelle vetää maalit ja tonne konehuoneeseen ja keulaan, ei nyt aivan valmistunut. En tässä nyt toki paljon puuttu siitä, että enää keulaan tehdä käytännössä niskarin nuo tornit tai kotelot ja muutenhan ne keulan osat olikin tehtynä, että ne vaan heittää tonne paikalleen. Ei puuttuisi enää paljon siitä, sitten vaan enää sähköjen vetelyt ja jarrupiuht ja jarruletkut ja semmoset. Juu, moottoriaihioitakin vähän tuolla kaivelin, mistä voisi tuohon ruveta sitten rakentelemaan voimanlähettä. Tää nyt voisi olla varmaan yksi sellainen vaihtoehto, mikäli ritmoko tää on, kun ei lue. Oikein mukava olisi jaksaa katsella tätä filmiä näinkin pitkälle. Nämä klipit, mitä tässä videolla nyt oli, niin nämä on kuvattu tosiaan melkein lähemmäs vuosi sitten edeltävänä talvena. Ja kuten tässä nyt taustalla näkyy, pientä sneak peekia, projekti on edennyt. Ja tarkoituksena olisi tästä vielä tehdä sitten jatko-osaa, kun viimeistellään tää koppa. Niin koitetaan tehdä siitä vähän enemmän tämmöistä rakentelua sisältävä. Nyt oli vähän tämmöistä suomeksi osaksi selittelyä ja kuvailua vaan mitä on tapahtunut, niin jos olisi vähän mielekkäämpi katsella.
Joo, ajelin tässä tosiaan Silverstoneille, kun sattuu tässä likeellä olemaan ja vapaapäivä menossa. Ja mulla nyt jää vielä toi asfalttikunkkukin väliin, niin pikkusen pitää jotain pörinää päästä aina kuuntelemaan.